kyllä niin kuin maailma muuttuu, muuttuu hurjaa vauhtia siinä mielessä, että vaikka mitä mä äsken sanoin tästä, että, että ei pelkästään ammatillista koulutusta, jos ajatellaan, niin se yksi, yksi tutkinto ei varmasti riitä. Että sanotaan että ammatillisessa koulutuksessa korostuu entistä paljon se, että sieltäkin saadaan, taataan, että kaikki nuoret saa ne oppimis, niin taidot oppia lisää. Että siinä vaiheessa, kun sä valmistut ammattiin ja meet työelämään, niin, jos se kun niin tulee, että sulle tulee uudelleen kouluttautumisen tarvetta tai muuta, että sulla on ne edellytykset sitten hankkeesta uudelleen, uh, uudelleen kouluttautua ja oppia uutta. Ja sitten toisaalta myös se, että kaikki nuoret saa uh, mahdollisimman hyvät perustaidot, koska se ei ole pelkästään niin liity oppimiseen, se liittyy myös aktiivisen kansalaisuuteen ja siitä, miten sä pärjäät yhteiskunnassa. Et jos luku- ja kirjoitustaito on heikkoa, niin todennäköisesti se, että sä pärjäät vaikka jossain Kelan byrokratiassa, niin se, se, muuttuu paljon vaikeammaksi. Jos sä saat Kelasta kirjeen, että sun pitää maksaa opintotuki takaisin, niin, niin, tavallaan sä et osaa taistella systeemiä vastaan. Sä et osaa puolustaa sun oikeuksia, että sä et välttämättä tiedä, vaikka sä tietäisit, että tässä on jotain vikaa, niin sulla ei välttämättä ole niitä taitoja niin toimia siellä. Et, et se niin kuin näiden osa, osaamiseen, niin kuin tämä on ehkä ammatillisessa koulutuksessa, että myös nämä niin kuin perustaidot taataan kaikille. Mutta kyllähän toisaalta, niin jos lukio, lukiopuolta jos miettii, niin en mä tiedä, että kuinka niin kuin työelämä ajatellaan, että kuinka hyödyllinen, ää, hyödylliset, hyödylliset, oppimiset tai pedagogiikka on se, että niin jengi pänttää. Et jos vaan niin opi, opiskelet ulkoon tota, usko, uskontoa, tai, tai biologiaa tai muuta tai mitä tahansa sellaista, että se ei niin ulkoa oppimista. Et hirveän tärkeää on se, että, että koko niin kuin, koulutusjärjestelmän läpi ihmisellä säilyssä op, niin into oppia ilman, että sulla on sellaista ajatusta, että sit, kun se valmistut ammatillisesta koulusta tai, ammattikoulusta tai, tai lukiosta, sit, kun siirryt jatko-opintoihin, niin että se ajatus se, että sitten kun sä saat sen tutkinnon, niin sitten mun ei tarvitse enää oppia. Että tavallaan mä oon oppinut, ja sitten mä siirryn työelämään, vaan se, että niin säilyisi no, uteliaisuus. Että koulutusjärjestelmä ei saa tappaa ihmisten uteliaisuutta.